Mulla on isot synttäribileet tulossa. Bilelistalla on 6 tyttöä, 15 poikaa. Oliver, pidät sä ne bileet? Miksi sen pitäisi? Ei vähän varovaisuutta. Ei ole istuttamassa porkkanoita. Siellä on mun äiskä ja iskä. Jos jotkut idiotit on ajanut tässä ylinopeutta, niin sehän on niiden oma vika. Millä tavalla se minuun liittyy, Mun iskä on jo aina oma ajo. Mä lähetän koko kaupungille. Oliver, onko sulla tyttöystävää jo? Ei vielä. Missä sun tytsy on? No Katri on nyt miehensä ja lastensa luona. Tarvitko apua? Paljon sä haluat palkkaa? 50 tunti. Saat euron. Kiinni veti. Usko mua, mä oon aikuinen. Meidänkin vanhemmat on kuolleet. Juu, ei tosta nyt kyllä irtopisteitä heru.